Metsässä samoilu on sellainen kokonaisvaltainen aistielämys. Siellä on nähtävää ja kuultavaa ja tuoksuja, valonvaihtelu ja kaikki. Voi löytää aina uusia asioita samoissa paikoissakin, kun kulkee. Tässä metsissä on muutamia semmoisia hienoja kohteita, jotka on jo pitkään ajateltu, että ne olisi mukava säilyttää normaalin metsätalouskäytön ulkopuolella. Korvaus oli tietysti olennainen osa, että lähdin tähän mukaan. Joskin tämä on tietysti ollut kaiken aikaa mielessä tämä luonnon hienous tässä näin. Luonnolla sinällä on ihan oma itseisarvonsa kyllä. Ympäristösopimus on 10-vuotinen ja sitten sen jälkeen niin kyllä ajatus on se, että kyllä tämä kannattaisi niin kuin säilyttää jatkossakin.